Lähdetään kala. Kalareissulle taas menoillaan. Jahti. Vedä. Ei ihota. Ai vittu, tääkään sorska. Vierellä oleva tähti. Tänään tulee lohta. Ei ollut miestä tähän hommaan. Ei voi mitään. Hyvä yritys. Raskas. Helppoa nähtiin. Mut tiedätkö, kun vetiä tälleen, niin tuntuu, että se tyn. Se on oikeesti niin iso, että se luultiin, että se oli pohjas, mutta se on niin iso, että ei olekaan pohjas. Kato, on siinä hauki. Keskellä sitä paskaa. On. Työnnä siinä äkkiä haavi vaan. Onks siinä? Siellä on se joku mersari. Haukihan se on. On se iso hauki. Se on ihan hyvä. What? Minkä kokonen? Alright. Tuo on kyllä. Ihan kova kokonen. Sen tulee limaseksi. Niin. Onko tosi pienen tuntunut? Siellä on taas kiinni. Se on kun marketin lihatiski lollaa, niin mikä sitä vaan tulee. Ole ahvettaa jotain. Nyt on vähän pienempi. On vähän pienempi. Kyllähän toikin on kalaa tulee. Melkein syötävän kokonen. Oo. Tuomaan päästään menemään. Päästetään. Oho, ei se nyt ihan pieni. Nyt on vähän isompi kuin viime. Ehkä. Älä mene sinne nurkille. Okei, on sillä kokonaan. No on se. On se. Pari kiloa. On se isompi. Pari kiloa. Sanoisin. Saatko sä napattua hauki? Ei kuvalle samaa. Ei se lähtee vielä karkuun. Anna mulle kato. Eikö tää... On se isompi. Jep. On se pari kilon. Sieltä taas ilmasta. Kohtapuoli, pottuja, fissuu ja tillikastike. Tuli. Kaikki herkut. Siellä on kiinni. Kato, joo. Vähän taistele. Aika isokin. Kalaa sen kun tulee. Oispa kuha. Aika syvät vetää. On sekin kovan kokoinen. Tämähän tulee vaikka minkälaista. Loukkia vaikka muille jakaa. Ja meni pois. Ei! Kuikkatauko. Mitä vittua? Ei taas! Vittu ei ihan. Sieltä lähtee. Just meinattiin, että loppu syönti, mutta siellä on taas kiinni. Kato. Ei se oo Ei iso. se kovin iso. Se vetää vaan paljon kovempaa, minkä kokoinen. Joo. Kato, perkele. Sinne läks. How much? 2,9. Ei se olekaan sen isompi sitten. Nyt tää on varmaan 1,7 kg. Puolitoista. 1,7. Mä sanoin 1,7. Tänään tuli kala
Kerrankin tuli jotain saalista. Eikä se on parempi, kun me ei saada mitään, kun yrittää fileroida kalaa, niin jälki on tämmöstä. Tää on kuin ruohonleikkurilla vedetty, saatan. Tää näyttää, miten homma tehdään, kun pojista ei ollut tekemään Tää on kortama rämmässä. Hyvä reissu, vaan mitä oot mieltä? Oi oikeesti hälyttävän hyvä reissu. Jep. Harvemmin sanoo paljon kalaa kuitenkaan. Jep. Niinhän Motonet ja mainosissa sanotaan, kato, että kylmä tulee, niin hauki liikkuu. Sen että soitelkaa Motonetti. Meillä on sähköposti tuolla kanavalla. Jep. Nuudelsonsat@gmail.com. Pistäkää vähän sponsorirahaa, kiitos. Tarjotkaa vaikka aromisuolat, niin sekin on jotain saatana. Jep. 1 pussi aromisuolaa postiin. Mainostetaan 3 videolla, kun laitatte meille 1 pussi aromisuolaa postissa. Se on lupaus Motonetti. Soitelkaa, pistäkää viestiä. Otetaan lihat pannulle. Potut on kiehumassa. Siellä on tulossa ja kalat menee pannulle. Kato, kuvas nopea tonne. Mikä Motonet, kato. Motonetti. 1 aromisuolapussi tulemaan, niin näkyy tikut seuraavallakin videolla. Iso rasva. Iso rasva, ei. Silloin kun ruvetaan paistaa, niin silloin paistetaan. Kohta tulee tillikastikettakin. Jep. Kun on tillikastikkeet ja sit tommonen nopeutus. Tukis laittaa suoraan Ai ettien että. Se kyllä mahtuu enemmänkin. Mitä vittua paistetaan yhtä pihviä tossa? Jummi jammi. Niitä ei oo mitään. Ei kannata. Älä liiku. Meillä on Hesburgerin lahjakortti sulle. Tarvitko tilaa kanavaa ja kommentoit meille, että #älä liiku. Ja me jatketaan tätä. Haistakaa radiomaisesti vittu ihan oikeesti. Tehkää semmosia, mitä ihmiset saa kuunnella. Sä kuuntelet 8 tuntia päivässä vittu töissä. Liikkuu, älä liiku. Me Hesburgeri, me tarjotaan. Mitä? 50 teke. Älä liiku. Älä liiku enää ikinä. Siinä saa ainakin 5 ateria. Älä liiku ikinä. Me tarjotaan. Ei mitään. Kyllä kanava.